kakkosia? On. Paina kakkosta. No nyt on kakkonen käyty. Noniin. Sitten. Uudestaan. Hei, tuolla ihan ylhäällä huipulla. Siellä on tankki näkyy tuolla ihan kaukana. Pakkinkaa! Ampuu kohteita. Mennään tänne metsään ja ruvetaan täältä. Hei, helikopteri. Oikein. Siinä. Mä saan piippun sääntyä. Kato, kun se tuhoutuu. Ootoko? Joo. Ei, siitä tulee edessä. Siinä se on ammu. On vaan eteenpäin sen eteen, mun se eteen. Uudestaan ylöspäin vaan. Vataan! Hei, sä sait sen. Oliko? Kato kilmiin. Nonni. Tää menee kyllä vähän liian. Niin menee vähän liian hyvin. Sitten käydään tankkaa tää. Hän luo. Siinä. Oikeelle. Se tos missä on se fence. Se. Ammu siihen fenseen nyt. Siinä. Oikeelle. Vielä. Siinä. Ammu siihen. Siihen just. Siinä on tyyppi. Ei ole. On. Mennään vaikka lähemmäs, niin kato. Valmiina ammu siihen. Ossa äijä, mä näen sen. On tää talon takana. Ammu vaan mua mökin taakse. Tää on hyvä. Siinä Maija sun luossa. Sillä ei oo mitään, niin saa muistaa. Se on tässä. Maija se yli. Melkein. Okei. Siinä jossain. Ammu siihen. Tuli jo kyllä vakavaa. Ammu siihen puskaan. Kulmaa! Ampuu meitä. Tossa mä näen sen. Miten mä en mukaan osunut siihen? Kysyn vähän vaan. Vihollinen suoraan edessä. Siinä. Suoraan edessä. Siinä. Watch out, there's a sniper. Still a sniper. Näetkö tuosta tonne eteenpäin? Olet edessä on. Ei onks toi vihollisen chopperi? Ammu vaan. Mä tein klassisen. Souma. Sitten tästä vihollisen kymmenissä. Nyt tulee vihollisen. Nojaa niin. Lentää meidän yli. Oikealle päin. Sinne just. Kappaa se saattaa siitä sulla tuolla. Mä katon tiellä. Kato se sitä choppaa. Onks toi vihollinen? Se on. Hyvä. El Clasico! Ammu sitä. Hyvä.
Tuo menee vihollinen. Kuoli! Sillä ei ole sadaa matkaa vittu! Sinne. Hyvä. Tippu! Ammusta. Ameo. Kuoli! Joo. Yes. Sorry, Martin, I had a wrong. Hyvä. 22. No car light. No mennään mitä muuta kuin lehtiä. Vitsi mä näin sen. Copy, strafing now. Tästä. Thank you. Se, sit sen.